Nyt jatketaan kakkososioa. Jalle tosiaan kärjessä, mutta ei ole mitään ratkennut edelleenkään. Niin kuin hyvään kisaan kuuluukin, niin kärki on edelleen pari heiton sisällä. Mites muuten seurasitko siinä yhtään kisan aikana, että olisiko kakkoskortista tullut kukaan uhkailemaan? Periaatteessa tulokset oli sitä luokkaa, että ei siellä ihan hirveitä ihmeitä olisi tarvinnut tehdä, että olisi vielä päässyt mukaan. No joo, ei olisi tarvinnut tehdä mitään erikoista, mutta en mä muista, että oltaisiko me seurattu. Tokana päivänä oli vähän sama juttu, että odotettiin, että sieltä olisi tullut joku, mutta taisi pysyä jopa ihan täysin samana. Joo, sama porukkahan tässä on kuin siinä tokalla kierroksella. Joo, että odotettiin kyllä, että sieltä olisi joku tullut, mutta ei sieltä ketään sitten tullut kuitenkaan. Joo, se oli... Silloin muistan, kun seurasin kisaa, kun en ollut paikan päällä, niin seurasin tuloksista vaan, niin oli vähän yllättävän alhainen tulostaso, mutta sitten sen näkee kyllä tässä, että toi pyörivä tuuli kyllä sotkee peliä aika paljon. Joo. Ja tässä on pari erilaista pelitapaa nyt nähdään. Jesse heittää orella tuolta vähän niin kuin takakautta, missä on puita, mutta siellä on aika harvakseltaan puita. Toi varsinainen väylä on aika tiukka. Joo, tässä kun tosiaan on toi sääntö, että autistakin mennään takaisin tai dropparille, niin se pore on vähän sellainen puoli safety, että se heittää tuonne korista vasemmalle joka tapauksessa. Pysyy aina kiinnessä. Backeri antsan, kun heittää vähän liikaa antsaa, niin se voi mennä hyvin väylää pitkin korille asti, mutta sitten päätyy auttiin. Kyllä. Joo, kolmonen tästä päivästä ei itse asiassa ole ollenkaan pettymys. Siihen saa olla jopa ihan tyytyväinen. Voisi veikkaa, kuka ikinä täällä kisa voittaa, niin keskiarvo ei varmasti ole kyllä alempi kuin 3. Niin, aivan. Joo, ja tässä nähtiin ihan paljon niin kuin pelikirjan mukaisia kolmossuorituksia. Joo. Pelasin ihan vaan midarilla. Koitin jouluputteja. Joo. Sepulla oli siinä vähän sellainen pikkurako, mistä olisi voinut koittaa korille ja vähän lähti ehkä ahnehtiin sitten, että lähti puttaamalla. No joo, mä lähdin sitten kiven päältä, oli vähän huono stanssi, mä sain jalat kapeelle siihen, niin lähdin puttaamaan tosta. Ihan korille koitin ja mä koittanut koriin, mutta jäi vähän puttiin vielä. Kyllä vaan. Saatiin ottaa kaarisiin kuitenkin. Toi on muuten jännä, että joskus tulee noita, että kun missä edellisen heitolle tulee semmoinen vähän semmoinen HV-putti siellä, että tää menee siis nyt sisään. Kyllä mä vähän ketutti. Oikeasti siitä, että mä missasin se helpon lähäri siitä, niin mä sanoin mun kädelle Teemu Nissi silleen, että mä otan kyllä tässä silti paari. Joo, niin se menee monesti. Sitten kun olisit ollutkin samalla etäisellä pirkkuputilla, niin se ei olisi mennyt eikä olisi harmittanut, että no ihan hyvä paari. Nimenomaan. Kyllä se varsinkin tuossa puttaamisessa on kuitenkin aika paljon tämän henkimaailman hommia. Jalle solidi putti paariin siitä. Se oli kans nätti putti. Jesse on taas pyöri. Jesse on junassa, ne. Pääsi vauhtiin. Edellisellä väylällä oli itse asiassa autossa ollut. Ah, okei. Okay. Siinä oli grafiikka väärin. Joo. No, Juhana varmaan korjaa sen vielä tämän selostuksen jälkeen. Oliko se 100 vai? Joo, alku vähän. Okei. Okay. Ehkä muistaakseni kauan kestänyt ja ei toi nyt hirveän pahalta näytä. Tää on hyvä väylä Jesselle, kun heittelee muutenkin paljon porea. Aika kovan näköinen. Tää on hyvä tää Jessen reaktio, aina kun lähtee hyvä pore, niin kunnon taputukset. Vitsi, se meni muuten lähellä. Oli aika olla holarirunin näköinen. Hyvä näköinen. Jalle tulee nyt tässä erikoisreitti. Siis mikä tää on tää Jalle reitti? Eihän siellä oo mitään rakoa. Kyllä siellä itse asiassa on, ja varsinkin kun sieltä oikealta tuulee, niin siinä on ihan chanssit päästä sinne korille. Tää mun mielestä jopa onnistuu kohtalaisesti, että Jalle pääsis nyt putille. Kyllä sieltä tulee. Ei tullu ihan tarpeeksi, mutta johonkin sinne 15 metriin kuitenkin. Eilen katsottiin Kiesselä itse rakoista. Se on aika pienempi. Se on tarkka mies heittää sen. Joo. Näistä nyt siitä sitten. Mä jään aina tuohon tietoon eteen. Lähti kyllä ihan hyvin. Itteni tuntien niin oli semmoinen hymy, että siinä on käynyt jotain epämukavaa, niin trollannut johonkin tai jotain
Olisiko se jäänyt siihen rinteen reunaan ja mennyt tuonne alas? Niin, jotain vastaavaa. Peksillä aika kuumottavan näköinen toi suunta. Joo. Pitäisi saada siihen vielä kuitenkin jäämään siihen korin viereen. Se on kuitenkin niin jyrkkä rinne, että ei saa kyllä yhtään lähteä rolliin. Joo. Joo, se oli tosiaan vissiin flipannut liikaa se. Että... Eikö mä luulen, että se on tullut siihen pienen syssäs tuohon rinteensä, että se on rollannut sen, koska se lähti kyllä, ei se kääntänyt liikaa yli. Yii. Hyvän näköinen putti, ei näkynyt koko äijä, mutta kiekko tuli hyvin näkyy. Ja alla päätös tonne. Eikö se niinku jalla pitkäksi? Joo. Okei. Pommi yl siellä pitkäksi. Nyt ei taas lippu heilu yhtään tossa. Tuo on kyllä vaihteleva tuuli. Siinä taas näytti niinku olisi tuuli nostanut sitä. Joo. Jotenkin lähti liitään. Tekselle bogi. Ja muille paari. Tuli se paari. Sanoin vähän etukäteen. Jesse ei paljon mieti näitä lyhyitä putteja. Joutuu vaan odottaa, että muuten ehti ottaa kiekko pois. Joo, se on ihan hyvä, ettei henkisesti pelaa itsensä. Niin. Aika paljon ihan hyvä kyllä pistää tolleen sun nopeasti. Kyllä ei, toi oli mielenkiintoinen heitto. En täällä muista, en muista onko nähnyt aikaisemmin tuosta heittoa. Joo, toi on Kore Antsaa. Joo, on kyllä putterikkoinen valinta. Pitää hakea kuitenkin tuollaista tässä linjaa, mikä ei oikein mahu tuohon väylään niin hyvin. Pitää käyttää tosi tiukkoja linjoja. Sillä mä oon joskus nähnyt, että porukat heittää sen ihan vaan suoraan foren tonne. Antaa sit feidaa korista oikealle sen. Joo. Sillä pääsee kyllä putirut varmasti. Joo. Ja sitten taas ei oo tuota auttia pelissä. Niin. Ne. Joo, siinä on ihan hyvä vastarinta sitä parkkipaikkaa vastaan. Joo. Jallalla on todella hyvä linja. Vittu, vähän puu. Mut jälleen putilla. Se koittaa. Joo. Mä lähden heittää pian kolmosella. Ihan pieneen hyssään ja pitäis kääntää suoraan. Katsotaan mitä onnistuu. No okei, mä myönnän, mä muistin tänä heitä. Kyllä. Hieno heitto. Kauhallinen liito oli kyllä kiekossa. Vähän tommonen kulunut putteri. Hyvä heittää tämmösiä väyliin, kun voi laittaa pienen hysäriin. Joo. Tämä on idea peksillä tommonen. Varmaan kulunut joku aviari tai P2. Ei, ei osuiko se siihen kiveen vai menikö se yli? Laita nää yli. Ja sitten oli hyvä. Kyllä. Jalle pyöri. Jalle pisti Jallen putille. Niin, niin, niin se oli. Varmaan joku 15 metriä. Ehkä ylikin. Jessekin on putannut hyvin. Pystyykö vastaan? Jotenkin ei ollut ihan tasapainoinen. Joo, vähän toi hyppy, mikä tuli tuohon perään, niin lähti huonossa rytmistä jotain. Joo. Se oli nosto. Käytännön nosto. Ja niin kuin peksi olisi kauempana. Tää kuvakulma hämää vaan. Joo. Hämäs kyllä. Tuli oli kyllä ihan vieressä. Joo, helppo kakkonen. Joo, varmaan 3 metriä. Yllättävästi itse asiassa 3 paaria. Nehän väylää. Siinä on ihan mukavan näköinen galleriakin seurailee kärkipäivä. Joo. Se on aina kova katsoja. Kyllä Jesse siellä sinittelee ihan mukavasti. Edelleen toisena ja ei yhtään antanut hämätä sen pienen hapuilu siinä alussa. Joo, hyvä comeback, kyllä. Tää on kyllä edelleenkin, itsekin on varmaan 4 tai 5 kertaa peurungassa käynyt. Tää on kyllä sellainen väylä, mihinkä en oikein vieläkään tajua, että missä se väylä menee. No, kyllä se menee vähän sisäkurvista, niin kuin aluksi sisältä ja sitten vähän kääntää sitä kiekkoa yli ja sitten sieltä niinku takaa. Se tuntuu, että niinku parhaat heitot on ne, mitkä näyttää huonolta. Sitten ne onkin korilla. Toi ei ollut hyvä. Ei, se ei kyllä näyttänytkään hyvä. Niin, se ei se näyttänytkään kyllä. Tässä on semmonen perushyssä, niin pääsee sen kympäriin. Joo. Jos lähemmäs haluu, niin täytyy olla. Niin. Sitten täytyy vähän niinku... No toi näyttää siltä vissiin, mikä on hyvä. Toi on just semmonen kympäri.
Paitsi että sekin näytti, että se just jarrutti siihen ihan korille. Joo. No. Joka tapauksessa. Hyvä heitu kuitenkin. Oli, oli. Tuo oli semmoinen tosi sisäkurvia vedetty. Joo, se oli ehkä jopa, se olikin liian sisäkurvista. Joo. Okei, nyt ei ole hyvän näköinen linja. No, ei, ei ole kyllä hyvä. Ei ole sweet spotia. Varmaan jotain Fore S:ää tosta isojen mäntyjen takaa ja sitten. Mikä on hyvän näköinen. No, ainakin sinne putille. Joo, se on puuhe tipahti aivan erityisesti. Jos yleisöltä noin hyvät aplodit tulee, niin ei se voi huono olla. Teemu Kärinä varmaan antoi hyviä vinkkejä tuohon heittoon. Sekin ei ihan hyvä linja ollut. Täytyy aika kapeasta yrittää. Joo. Edelleenkin Jessen puhti etäisyydellä. Se putti ei kyllä lähtenyt ihan sillä kun yritti. Joo, vähän ehkä hätänä. Joo, näytti jotenkin olisi laittanut liikaa voimaa siihen. Niin. Äkkipikainen suojelus. Joo, tuli vähän semmonen pakkoparin näköinen. Pakko yrittää sisään, ettei tipu kelkasta. Joo, se oli vähän niinku se Sebon yksi aikaisemmalta väyliltä tossa. Joo. Semmonen hermoputki, mutta sekin on vähän, että joskus se toimii, joskus ei. Mm. Kyllä joskus on tosiaan tommonen joku 30-kin. Tuntuu ihan hyvältä paljon laittaa puttaamaan jostain 30. Joo. Paari puttia. Hyvä puttia. Se peksi oli tosiaan noin lähellä. Se oli joo. Ei se vaadi mitään erikoista. Siihen vaan laittaa hyssä siihen väylään. Niin kyllä se menee. Se on taas miten Jesse bounceaa tästä takaisin, että kohti tuon tuplapokin tuohon. Vähän tipahti kelkasta. Onneksi tuli noin muutama pöydi tuohon väliin. Joo, ei siis todellakaan liian kaukana vielä. Joo, ei. Tämä on myös yksi niitä väyliä, missä on toiset sanoivat, että on ihan selkeä Fore-väylä ja toiset sanoivat, että ei ole mitään järkeä heittää Foreen. Mun mielestä on kyllä lantsaväylä, mun mielestä Fore ei oikein mahuttunut väylään. On se, jos on tosi tiukka väylä kuin Fore. Tämä on myös yksi niistä. Tämä on ehkä eniten kyllä pakkokakkonen täällä radalla. Joo, on joo. Varmaan lyhinkin väylä. Joo. Jalle näytti hyvä esimerkiksi. Se oli kyllä näytti heitto, just semmoinen kuin pitääkin. Rauhallinen putteri heitto. Mä muuten muistan, mikä tässä oli homman nimi. Näkyy etän paikaltaan. Paikaltaan putterilla. PA3. Anteeksi. Puuhu. Eikä autti. Ja mennään se autti. Mä muistan, että mentiin tuon heiton jälkeen katsomaan sitä kiekkoa. Toi muuten varmaan sellainen, missä ei varmaan tule edes mieleen, tulee edes on autti. Ei, ei, en tullut ajatelleen. En ole muistanut nähneeni ikinä, että mikään kiekko meni sieltä nyt päin. Joo. Tuli kans hyvän näköinen, ihan väylää pitkin. No taisi tulla Sebolla tuossa semmonen pikku perus perinteinen virhe, että kun häntä ansaa heittää, niin heitään sitten liikaa kropalla sitä ansaa vähän, että nojaa sille taaksepäin, niin sitten menikin vähän liian nopeasti. Joo, ja mä menin ottaa tosiaan riitiin, joo. En jatkanut. Aika täydellinen riitiin. En jatkanut sieltä, mulla on sen verran huono paikka. Joo, se oli tosi surkeat paikat se, jos heitti autti vasemmalle. Joo. Tuo on sellainen sääntö, minkä moni, tai aika harva muistaa tuollaisessa tilanteessa, että se voi tosiaan käydä ottaa uudestaan tiiltä, ja se on se sama rankku, mikä sitten OP-stakin tuli. Joo. Heitosta ei voi saada kahta rankkua, vaan se on valinnaisen heiton rankki. Toki putti tosiaan. Ei ole ihan ihanne tälle väylälle. Ei, mutta hyvin seivattu tilanne ei siinä. Joo. Oli kuitenkin kahdella tiiltä, niin kuin oli tarkoitus. Niin, ihan omaa. No sitähän sinne kyseltiin, että miten Jesse tulee takas tuosta äskeisestä tuplasta ja no, noinhan se tehdään. Niin. Pöydä heti perään. Kyllä, ja samanomaan jalolla. Se on tärkeintä nollata tilanne äkkiä. Mm. Niin ja vaikkei tuliskaan pöydiin, niin tippaa seuraavaan päivänä. Niin, ei saa kuitenkaan alkaa mitenkään tulla sellaista hätää puseroon. Niin, pakko ottaa pöydin heti seuraavalla. Niin. Ja
Jallella on nyt 3 heiton keulaa. Ensimmäistä kertaa on niinku vähän yksi karussa. Joo. Tosiaan, niin täällä kun ollaan näin tiheällä mettäradalla, niin 3 heittoa ei oo oikeastaan mitään. Ei. Tää on siitä erikoinen vielä niinku tämmöiseksi metsäseksadaksi, että täällä on kuitenkin auttia vielä aika paljon, että sinne voi tulla sitten niitä 2 heiton rankkujakin. Joo. Pääasiassa boosto on suht harvaa, sieltä yleensä pystyy seivailemaan. No, se ei tarvi kuin yhden hitsun väärään suuntaan, niin se maksaa helposti 2 heittoa. Joo. Tää on tosi niitä väyliä, missä on vähän vaikeampi päästä auttia. Joo, siellä autti on pelkästään tuolla korin takaa. Aika tavoittamattomissa. Ja avauksella tietty lähestymisellä niin, voi joo. 15 metrin korin takana. Joo. Saa kyllä epäonnistua aika huolella. Et jollekin pisti niinku korista vähän pitkäksi jopa tuon avauksen, mutta ja sinne vasemmalle, niin ei sekään mennyt sinne tielle. Nyt on Peksillä hyvän näköinen. Joo, nyt on aika ihan pelinen. Se on varmaan putillakin. Nyt ihan korilla, mutta kuitenkin. Mestoilla. D3-sella. Mitäs sä taisit tuolla? Oho, siinä oli joku ihan just pienempään puhuttu, mutta kyllä se taisi mennä kuitenkin jonkun verran eteenpäin. Joo, ihan... kyllä se sellainen, jos tonne oikealle pääsee niin kuin vaikka 7 metriä niin kuin puun kautta, niin pääsee aika usein korilla sit lähestyy. Mites Tuumi, sä taisit olla niitä ainoita, jotka tähän kisassa otti pirku? Minkälaisella heitolla? Mä pistin Desma Hysseflipin 10 ekalla runnilla ja putin sisään. Okay. Kyllä se vaatii aika joulua, että sitä ei oikeastaan pysty kiertämään niitä viimeisiä puita, että se täytyy sitten viimeistä välistä saada uitettua. Ja se vaatii tietysti vähän joulua sinne. Niin kyllä se, jos ihan väylää pitkin haluaa mennä, niin vaatii kyllä semmoista heittoa, että ei ole edes lennä sellainen. Joo, kyllä. Tai sitten pitäisi olla semmoinen jumalallinen foreetsi. Niin. Onko tuossa mitään maisuutta heittää rolleri, jos on kova rolleri? No mä heitän nykyään rolleri tuossa. Okay. Siinä on vaan kantoa sen verran, että se on. Joo. Voi olla myös lähestyä sisään. Se on just semmonen rynnäkkörolleri sitten. Joo. Se onkin hyvä terve. Täysillä maahan. Joo. Sitä menee. Niin oli Peksillä jalolla oikeastaan aika lähellä vielä pöyditkin. Joo. Peksillä oli varmaan joku vajaa 15 metriä. Jalle meinais lähestyä sisään. Niin. Paarit on ihan hyvä tälle väylälle. Joo, sille ei häviä mitään. Joo, se on päätössä. Nyt pirkkuu, että 3 kaikkea. Joo. Tuli paha frame ja samoilla tuloksilla jatketaan. Taas sinne vähän kiekkoja kuivaillaan, että olisiko sinne sitten taas vähän tullut pisaroita. No jos ei ole tullut, niin maa on varmaan jonkin verran vielä märkä siitä pienestä sadekuurasta, mikä siellä oli. Nyt tulee taas tämmönen putteri. Täylä, putteri Hansa kautta Foreneppi. Joo, mulle itse asiassa selvisi tätä videokatteleista, että se on Forellakin ihan hyvä väylä. On, on. Itekin on pelannut sitä väylää kyllä, mutta en mä tajunnut, että sen saa Forella aika lähelle koria. Kyllä sen saa, sitä ei ihan saa niinku... Meidän väkisinkin vähän joo, ennen koria siihenkin seiskaan tai jonkin tämmöisen. Joo, et nyt nähdään jos... Aika hyvän näköinen on. Joo. Toi on varmaan, toi on just semmonen safety, että pääsee kyllä putille, mutta ei ihan milleen. Et toi on varmaan jossain kympissä tai vähän runsassa. Jep. Ja Jalle heitti siinä aikaisemmin tuosta puitten välistä, mikä on itse asiassa aika yleistäkin pelannut täällä peurumassa. Niin noin pari isoa puuta tossa. Joo. Menee siitä aika usein, se on linjalla. Se on niinku ihan suoralla täydellisellä heittolinjalla periaatteessa. Että jos sit laittaa, niin mun mielestä ei ole ollenkaan huono juttu, että se on niin linjalla. Se on ihan hyväksyttävää, jos niitä välistä laittaa. Jep. Mä lähden nyt itse asiassa hakemaan tämmöisen vähän ylivakamaan putterin. Se on, että palauttaisi takaisinkin sieltä. Joo. Tai se onnistuu aika nappeja. Tässä on taas tärkeintä, että ei vaan ole oikealla eikä vasemmalla. Joo, kyllä tässä haluaa myös ensimmäisestä puista päästää eteenpäin. Peksikö on nyt 20 metrissä ja jonkinlaisessa ryteikössä, niin sitten tuo 50 metrissä tuommoisessa paikassa, niin se onkin sitten pahempi. Siinä melkein pelaa nelosta jo. Joo. Sieltä ei ole linjoja tullut. No, tämä Jessen Fore oli tosiaan tullut ihan tuonne greenille asti. Tosiaan niin kuin puhuttiin, niin puttia jää. Olisiko se ollut se, no hyvä putti. Joo. Varmaan just sen pikkusalle kympi. Joo.
Eli pora toimii myös tuohon. Mulla oli mennyt vähän pitkä. Ja se oli palauttanut hyvin jopa tuonne. Kato, nähty putti. Ei, ah, siinäkin vähän kuvakulma hämäsi, ei se niin ihan hirveen pitkä. Joo, ei se, se oli varmaan joku 8. Joo. Oho! Siinä on tullut pikku työtapaturma. Se oikeastaan sen asentokin näytti jotenkin siltä, että... Joo. Aika etukennos oli, mutta näin. No, joo, kyllä. Se oli vähän semmonen noston näköinen, mutta ei sit ollut kuitenkaan. Näitä sattuu. Jollekin on tänä vuonna pelannut varmaan 10 BDK-kilpailua, niin vaikka vaan tulee. Joo, ei sille vaan voi mitään.